Eli tänään olisi tarkoitus keskustella digitalisaatiosta noin ilmiönä, plus sitten kaupungin, Ylöjärven kaupungin palveluiden kehittämisestä tekniikan kautta, eli käytännössä palveluiden sähköistämistä, mutta enemmän puhumme vähemmän tekniikasta, enemmän palveluista ja mahdollisuuksista siitä, mitä digitalisaatio mahdollistaa. Ja tämän tilaisuuden pointti on olla osa Digi-Ylöjärvi-hanketta, joka varsinaisesti hanke, palataan siihen kohtaan. Ja tämä päättää tämän ensimmäisen vaiheen, jossa olemme järjestäytyneet, verkostoituneet, keskustelleet, viestineet, ja nyt alkaa sitten paino siirtyä tuollaiseen varsinaiseen oikeaan tekemiseen ja palveluiden kehittämiseen. Ja nyt ollaan koolla kuntalaisten kanssa keskustelemassa siitä, miten tästä eteenpäin kerätään ideoita, kerätään tapoja osallistaa ihmisiä, kuntalaisia asiakkaita tähän äärimmäisen mielenkiintoiseen työhön. Meillä on täällä erittäin kiinnostavat panelistit, heistä menemme vähän lisää. Tämä tilaisuus kuvataan, niin kuin olemme huomanneet, ja menee suoraan verkkoon, plus sitten löytyy verkosta tallenteena sitten jatkossa. Ja meillä on Twitter-senä käytössä, eli hashtagillä Digi-Ylöjärvi pidetään keskustelua yllä. Tämä on herättänyt mielenkiintoa tuolla ammattilaispiireissä jo aikaisemmin ja jo etukäteen. Eli tässä niin kun otetaan vähän erilaista lähestymiskulmaa tähän asiaan, kun kunta lähtee avoimesti keskusteluttamaan ihmisiä. Tämä ei ole välttämättä kauhean yleistä tämän tyyppinen toiminta, eli ollaan tietyllä tavalla vähän pioneereja tässä, emme toki aineet. Mutta toivotetaan tervetulleeksi illan juontaja, vetäjä, keskustelun johtaja, joka vetää meille myös alustuksen tähän pohjaksi. Eli digitalisti, puhuja, digitalisti networkin perustaja Ville Tolvanen. Tervetuloa. No sehän oli huikea taputus. Mahtavaa iltaa. Hieno olla täällä. Nythän me ollaan vähän niin kuin yhden digitalisaation vaikutuksen ytimessä. Ollaan täällä läsnä lihassa ja samaan aikaan livenä koko maailmassa ja sosiaalisissa verkostoissa. Voidaan jakaa tietoa vastaan, kommunikoida vapaasti. Ja myöskin, niin kuin joku sanoi, tällainen merkkiteko suomalaisessa kunnallisessa ja kehittämisessä vaikuttamisessa tehdään yhdessä kuntalaisten kautta, tehdään avoimesti suomalaisten kanssa ja haetaan sitä kautta tämmöistä uutta puhtia ajattelua tämmöiseen yhteiseen tekemiseen. Hyvä. Mulla oli 20 minuuttia aikaa suurin piirtein puhua vähän tästä aiheesta. Kuinka moni ajattelee, että digitalisaatio on vaikea tai tylsä termi? Se on ihan oikein, koska sen ei oikeasti tarkoita mitään. Ja siihen me se voi olla erilaisia rooleja, haluaisitte ottaa, ja mihin voisitte kuvitella osallistuvanne. Matti tuossa tapaili sitä tunnetta, kun Helsingissä yrittää selittää, että mistä on kotoisin, niin sä voisit ensimmäisenä kertoa, että jos nyt avautuisi tämmöinen niin kuin lapsien siihen tuleva paratiisi, jota tässä rakennetaan, Ylöjärvi, minkälaisen roolin, mihin sä voisit suostua antamaan osaamista tai osallistua tai tekemistä, ja mitä sun mielestä voisi olla? No joo, yhtenä harrastuksena tätä päivänä valmennan 40 junnua jalkapallossa Ylöjärvellä nuorkaisen syntyneitä, ja tuossa yhtenä päivänä oli peruskoulussa ekaluokkalaisille kertomassa, että mitä on koodaaminen, että siinä mielessä kyllä tuttu aihe, tämmöinen vapaaehtoistoiminta, mutta itse ilomielin olen täällä ideoimassa kyllä, että mitä digitaalisuus voisi eri tasoilla kuntaa tarkoittaa, oli se sitten lukiossa tai peruskoulussa tai varhaiskasvatuksessa niin kuntalaisen näkökulmasta. Että se, että mitä se sitten jollekin muulle kuntalaiselle se vapaaehtoisuus tarkoittaa, niin se on jokaisella omien taitojen hyödyntämistä yhteiseen hyvään. Olisitko valmis käyttää ilta-aikaa tai oman vapaa-aikaa vaikka beta-testaajana tai tämmöisten tilaisuuksien niin kuin palvelujen ideointiin?
Ehdottomasti joo. Eli kun laittaa meidän paperiin. Jatko jatkaa. Mitä? Joo. Eli ehkä jatkaisin tästä tämä himoajatus, mikä Ville toi tuossa alustuksessa, niin mun mielestä se juuri itsekin mietin, että meidän perheessä osallistutaan monen urheiluseuran aktiviteetteihin erinäköisissä rooleissa, kun lapset kolme lasta harrastaa. Että siinä mielessä tämmöisiä heimoja voisi ajatella, että voisi syntyä joku muukin asian ympärille, on sitten vaikka digitaalisten laitteiden käytön vastusta. Että uskoisin, että jos etenkin luodaan se raami, jossa tämmöiseen voi osallistua, niin niitä osallistujia löytyy ja niitä avun tarvitsijoita löytyy. Että tämmöisiä varmaan voitaisiin miettiä pitemmälle ja kunnalla voisi olla rooli niin näiden luomisessa ja ehkä ylläpitämisessä. Ja sitten ihan tähän niin vaikuttamiseen, niin kyllä se voisi olla ihan tämmöisessä arjessa tapahtuvaa vaikuttamista. Että jos mä käyn uimahallissa, niin mun älykännykkä kysyy, että miten meni ja miten voisi toimia paremmin tämä uimahallipalvelu tai bussista, kun mä lähden pois tai joku tämmöinen vastaava. Tämä tila voisi kysyä multa, kun mä lähden pois, että miten tämä tilakäyttöä voisi tehostaa ja näin. Että tämmöisiä tavallaan arjessa tapahtuvia kyselyitä, enemmän kuin semmoisia perinteisiä vaalien kautta vaikutan ja 4 vuoden välein vaikutan tai näin, niin nämä arjessa tapahtuvat vaikuttamiset voisi olla kova juttu. Hieno nyt, Katja jatkaa. Kysyit sitä, että mihin voisi niinku osallistua, niin mähän olen just sitä tylsää sukupolvea, mitä sä tuossa alussa, siinä alkupuheenvuorossa nostit esille, että mä päätän, mä en itse asiassa tiedä digitalisaatiosta yhtään mitään. Niin silloin mä olisin tosi hyvä testaaja. Joo. Kun täällä on näitä innovaattoreita, jotka tekee ja osaa, siis on ammattitaitoja. Mitä sä nyt sanoit, että jos Katja osaa käyttää, niin sitten sä voit panna niin, sit se voi laittaa yleisölle kuvaa. Sä niin. Flippasit tuolla ja vedit ihan niinku... No mä oon ihan itse... Tiedon valtaa tiellä. Mä oon kokeillut ja erehtynyt ja oppinut. Onnistunut. Joskus. Näin se. Ja se on hyvä esimerkki, että se kynnys on oikeasti aika alhainen, jos se asento löytyy. Eikö se ole? Niin. Ja mä oon aika matala muutenkin. Niin.